Hello! Nyt on tiistai 21. tammikuuta ja mä ajattelin nyt kuvailla muutaman päivän taas tällaista vlogia. Tänään mulla on koulussa kemiaa ja yhteiskuntaoppia. Mulla alkaa vasta 12 koulu. Mä lähden puolen tunnin päästä kouluun. Ja sit mulla on kynsiaika, koska siis ne on aika ylikasvanut. Silleen, jos näin voi sanoa. Niin tarvitsen uudet kynnet, synttärikynnet. Niin uudet kynnet tulee tänään. Mä oon aika innoissaan uusista kynsistä. Mut muuten ei oo tänään muuta. Mun pitää tehdä läksyjä. Mä tein jo aamulla vähän koulujuttuja. Luin enkun sanakokeeseen ja tein noita yhteiskuntaopin ja enkun läksyjä. Niin joo. Hello! Kello on nyt jo kohta 9. Mä oon tänään jutellut viimeksi silloin aamulla. Tänään mä olin koulussa ja sit mulla oli kynsiaika. Tässä on mun uudet kynnet, niissä on tällaiset tähdet. Näkyyks ne? Joo. Niin uudet kynnet. Ja joo. Mä pääsin just kotiin, nyt alkaa Mion kokkishow. Eli mä lämmitän mikrossa avokadopastaa ja syön jotain tomaattia. Aivan upeaa. Haen aineksen. Pasta, raejuusto ja porkkanat. Piti olla tomaattia, mutta porkkana on parempaa. Ja tää on siis tosiaan todella monimutkaista, että lämmitän isin tekemää ruokaa. Menin juuri koulusta. Meni ihan hyvin. Lenkkua. Ei mitään erityistä. Siis matkalla kouluun mun bussissa oli sellainen ihana pieni lapsi. Sellainen ehkä mitä se nyt olisi? 2-vuotias. Joka siis jutteli sen koko matkan. Ja siis hymyili kaikille ja nauroi ja laulo ja hän ei näy täältä ollenkaan. Laulo ja sanoi kaikki kauniiksi ja meni piiloon. Ja se oli ihana lapsi. Päivän piristys. Ja koulu oli ihan perus. Sitten mun loppui kuulokkeista akku, joka oli surullista, koska kuulokkeet on oikeasti niin tärkeät bussimatkoilla, että se ei ollut miellyttävää, mutta selvisin tästäkin kaauksesta. Nyt laitamme mikroon vastaan. Sitten valmistamme porkkanat. Kuorimme ja leikkaamme. Kuinkakohan monta olisi hyvä? 2? 3? Ei, 3 on liikaa. 2 on hyvä. 2 on täydellinen määrä. Tässä ei varmaan kuulu kovin hyvin, kun mä kävelen edes takas. Mutta ei voi mitään. Oi voi. Nyt ei suju. Oi. No niin. Oi, mä revin. Rupesin ihan
riehumaan täällä. Onkohan nää ihan hyviä? Aika pitäis olla. Oi! Siis kyllä mä nyt riehun. Koska nää on ihan vasta ostettu mun mielestä. Klipsu. Ruoka tulee nyt mikrosta. Sehän ehtii tässä jo varmaan jäähtyä sillä aikaa, kun mä laitan näitä porkkanoita, mutta ei se mitään. Porkkanat valuvat vettä, koska pesin ne. Sitten kuorimaveitsi. Aivan täydellinen. Tää on ihan sika hyvä kuorimaveitsi. Siis tää kuvakulma ei nyt oo kovin täydellinen, mutta täydellisyyshän on tylsää. Että niin kun ei nyt sellaiseen tarvii panostaa. Niin, porkkanat on kuorittu. Sitten pitää vielä leikellä. Sitten Tuuvelle pitää antaa vähän porkkanaa. Se on mun velvollisuus. Tuve, istu. Istu. Ole hyvä. Hän vie piiloon porkkana. Okei. Jatketaan. Ensimmäiset porkkanapalaset ovat valmiit. Sitten ateriaan kuuluu raajejuusto. Siitä saa proteiinia. Mä yritän nyt lisätä mun proteiinin syömistä, koska se on vähän vaikeaa, kun on Nirso kasvissyöjä. Niin raajejuusto pelastaa minut. Ja nyt ruoka on valmis. Nyt aivan siis taaperon annoksella. Mutta siis mähän oon henkisesti taapero. Aiemmin mä sanoin, että mä oon mummo henkisesti ja nyt mä oonkin taapero. Hello! Mä voisin nyt jutella samalla kun mä laitan mun hiukset kiinni. Mä en eilen kauheasti kuvannut, paitsi sen kokkishow. Mä olin aika ahdistunut ja mulla oli aika kiire. Oli kuoroa ja muuta. Ja joo, mä en tänään kotiin taas koulusta, koska mulla on tänään sellainen teoria-koulutushomma illalla. Ja sitä ei pysty enää peruu. Ja en mä siis haluiskaan perusta, mutta jos ahdistaa ja on koulu ja teoriakoulutus, niin mun jaksaminen ei riitä. Niin me nyt päätettiin, että mieluummin jään kotiin koulusta ja osallistun siihen teoriajuttuun. Ja joo. Muuten mulla ei ole kauheasti mitään. Pitäisi varmaan tehdä läksyjä ja editoida mun aiempaa videota, jota en ole siis vielä postannut. Olen vähän ehkä jäljessä omasta aikataulustani, mutta ihan sama. On ollut kiirettä, niin ei voi mitään. Mutta mä tosiaan kuvasin myös viime viikonloppuna. Niin sitä videoa pitäisi editoida. Se on melkein valmis, mutta sitä on aina kaiken säätöä siinä, kun sen videon. Niin joo. Mä en tiedä, onko muilla tätä, mutta mä inhoan siis laittaa hiuksia kiinni. Tai siis mä rakastan sitä, miltä ne näyttää kiinni. Mutta niiden laittaminen kiinni
on ihan sikaärsyttävää, koska ikinä ei onnistu sillä niin kuin haluaisi. Aina jää joku möykky johonkin kohtaan hiuksia. Oh. Okei, ihan... tuolla on se möykky tällä kertaa. Ihan sama. Tarpeeksi hyvä. Nyt mun pitää valmistautua loppuun. Ja sit mä varmaan editoin. Ja joo. Hello! Mun tilaamat farkut tuli. Mä voin nyt näyttää. On tällaiset kivat. Näkyisikö se jotenkin täältä? Ehkä vähän näkyy. Tadaa! Tykkään paljon. Tänään on perjantai. Mä olin terapiassa ja psykologin tutkimuksissa. Ja sit mä käytiin tuolla ostoksilla. Mitä mä ostin? Lankaa lisää. Ja sitten me otettiin mun siskolle toiset korvikset. Niin joo. Tuolla imuroi joku. Ei anneta sen häiritä. Ja sitten mun paketti tuli, josta tuli mun farkut, jotka mä näytin. Niin kivaa, niin kivaa. Mut joo. Ja kohta me mennään saunaan. Ja joo.